Jos ollaan tässä, niin se näkyy. Mitähän tuossa oikein lukee? Hipsivä kolina. Onpas sillä hauska nimi. Antaako ne nimiä noille kokoille? Mä en ajattele olevani korkealla, mä ajattelen olevani 6. kerroksen, 7. kerroksen parvekkeella 12-vuotiaana. Alle 12-vuotiaana mä asuttiin kerrostalossa. Sinne kun mä menin kerran käymään, niin mä pelkäsin kävellä portaita 6. kerrokseen, vaikka pienenä mä menin ihan tyynesti. Joo. Nyt kun kattelee näköjään parvekkeeltakin. Ups. Minä tiesin kissasta, mä oon 90-luvulla kuullut sen jutun. Mä olisin pienen ollut niin uhkarohkea, että mä olisin mennyt tuon reunalle kurkkimaan alas, mutta nyt mä en kyllä menisi.